Kiekon kanssa. Syöttöviivaan Holmille. Holm levittää. O'Neill vastaan ajaa Danila Moisejev. O'Neill syöttää Schaderille paikan ja Jordan Schrader tasoittaa ottelun 4-4. Aivan jäätävä maali 36 sekuntia ennen varsinaisen peliajan päätöstä. Jokerit tasoittaa 4-4 ilman maalivahtia kulla kenttäpelaajalla. Jordan Schrader on maalin tekijänä ja mikä osuma! Mikä osuma! Aivan mahtava maali. O'Neill kiertää Danila Moisejevin, heittää aivan ilmiömäisen lättysyötön ja Jordan Schrader nakuttaa kiekon tänään. 4. kertaa ohi Lars Johansson. Katsokaa tämä kantanami, minkä O'Neill sinne painaa. Jesta sentään. 4-4 numerot taulussa. Jordan Schraderin kauden 4. osuma. Ohi menee Kossila. Viivan Turuselle. Turunen nostaa päätyn ja Kalle Kossila menee perässä. Kossila syöttää Turunen. Hieno tarjoilu ja Stenička junttaa kiekon ylärimaan. Lähellä käy. Lähellä on tšekkiläisen kauden ensimmäinen. Siitäkö se tulee? Ei tule. Mites tästä? Kossila, Stenička iskee! Ja Jokerit voittaa tämän ottelun jatkoajalla. Kun sitä on jäljellä 2-21. Skleditska iskee sen kauden ensimmäisen maalin, mistä Pessin kanssa puhuttiin. Helsingin Jokerit voittaa tässä perjantai-illan thrillerissä Pietarin SKR 5-4 ja voittomaali tekijänä. Täysin maalin ansainnut David Skleditska. Nyt ei riitä enää ääntä selostamosta, joten jatketaan yläkertaan. Kiitos kaikille, moi moi. Tälle myös. Joo. Ansaitus. Joo.